Ylös on aika iso. Siis toi oli chef kiss. Koska mä otin sen hankalamman kautta sen resetin, mä sain paremman asennon. Mä käännyin tiiäks tota kautta tonne alle. Nice. Ortterin tarkistusta. Siis! Ei. Siis mulla tuli se log reset, tiiäks? En mä flippasin, ei se varmaan sun näytön näyttää, mä vedin resetin. Ei. Joo, mä vedin flip resetin, sit se poisti sen multa. Nice. Että lakrit on liian hyvää. Se on vaan niin pienestä paketista. Koska kehtaa ostaa. Sitten vaan tulee surulliseksi kun mulla. Niin, no siksi mä halusin kysyä. Mä menin tilttiin, en mä ostanut mitään karkkia, mä ostin kaikki tänne vaan viinaa. Oh my lordy! Oi. Clip that shit. Jee, 168. 142. Oho! Takasiksi. Joo, se on 5 peiniä ostaa. No siis! Nice try. Bitch. Oho. 158. 143. Oho. Mikä bitch. Noniin. Tää oli oikein flipprasta. No jees, let's go. Tyylikä. Saatais kerran kiukkaan. Vittu sitä. Ihan älytön rumpa. Varmasti. Mä kyllä feikkasin ihan tahalla niin. Ei kun sä, niin sä lensit siitä demosta palloa. Mielestä olisi muuta. Miten oli clean? Oho. Vittu kun ois saanut ton boostin, jos päänyt peliä ekaan hetkellä. No tehdään sit flip reset maaliin. Okei! Nice. 129 omasta äänestä. Ylämummo. Oi bopummat. Mä ajattelin antaa sen pomppaa. Still got a chance. No Spanish. Ehkä feikko. Ei. Oh. Kaikki muu. Vittu mikä vappu. Oh, nice. Demo. Nyt! Siis mä voin... Mä voin klippaa ton, siis mä legit menin sen läpi, siis mä vannon. Frankin meni vähän eteenpäin.
Nice. Lordy lordy, oh lordy lordy. Lagisin resettiä, mitä mä oon elämässä nähnyt. Tai siis no ei oo, mutta ei pitkä aikaa tullut tota. Niin, se ei antanut sitä mulle, kun mun klientti luuli. Oho! 143. 167. 68. Let's go, baby! That's what I like to see.